No morjesta, morjesta kaikki te YouTubea käyttävät ja videon etsijät. Tässä on taas yksi uusi video minulta. Tässä haluaisin puhua vähän tuommoisesta niin etäopiskelun tuomista fiilareista ja siitä, että me tämmöiselle vanhalle kehäkettu koulumaailmasta, kuten minä, niin että mitä se on tuonut. Se on tuonut uusia asioita. Ja se, että kun aina puhutaan siitä, että jos opiskelet kotona, niin voi olla häiriöntekijöitä ympärilläsi, niin okei, ymmärrän väitteen, mutta myöskin siinä olen onnistunut, että olen minimoinut kaikki jo häiriöntekijät. Ja fokukseni on ollut vaan koulutehtävissä ja ruudussa. Ja mitäs? Ja sitten tämä yhteydenotto niinku koulun ja opiskelijan välillä niin on ollut hyvää. Ollaan saatu nopeasti vastauksia ilman, että ollaan tarvittu käydä koulussa fyysisesti. Mutta että opiskelu on vähän niin kuin koulumaailman niin sanottu Big Brother-formaatti, koska kun sä teet yhden tehtävän, palautat sen, niin opettaja huomaa, että sä oot tehnyt jotain. Ja huomaa myöskin sen, että sä oot läsnä. Tai ainakin, että sä teet koulutehtäviä. Ja silloin kun tämä etäopiskelu alkoi, niin mä olin vähän silleen, että mitäs tämmönen kohta 30 ensi vuonna nyt täyttävää, että osaako se olla kotona tekemässä koulujuttuja, mutta on mä kyllä osannut. Pitänyt koulurytmityksen melkein aloittanut 8, lopettanut 2 ja 3 taukoa välissä. Niin kyllähän tää on onnistunut. Ja siksihän koulussa käydään, että saadaan uusia kokemuksia ja opitaan uusia asioita. Ja tämmönen kuin minä 3 potkua saanut työmaailmasta, niin koen, että se oli viisas veto palata penkille tässä vaiheessa, kun ajattelee, että on ollut koronaa ja sun muuta, niin ja olisi ollut varmaan voinut olla vaikeaa saadakin töitä nyt näinä korona-aikoina, kun koronasääntöjä siellä ja täällä. Itse on ainakin pysynyt terveenä. Vaikka on hankkinut Helsingin Jokereiden maskin, mutta se vaan siitä syystä, että mä oon puhunut siitä jo niin paljon, että mun oli ihan vaan pakko lunastaa puheeni. Mutta tulee varmaan sekin tilanne, että joutuu käyttämään maskia. En mä ole mitään maskia vastaan. Mutta joo, takaisin asiaan. Tämä opiskelu on ollut ihan mukavaa ja silleen ja kyllähän sitä, jos on oikeat aineet, niin kyllä mä voisin etäopiskella. Ei siinä mitään. Mutta kun mä aloitin koulun, niin kyllähän mä tiesin, mikä aine sen eteen tullessas yllättää ja on niin sanotusti mulla koulumaailman aineiden mörkö. Teilläkin on varmaan semmosia aineita, mitkä voi olla vähän mörköjä, koska ette te voi olla niinku täydellisiä kaikessa. Jossakinhan teillä on ollut joskus ongelmia. Mulla se on matikka. Ja tunnustin sen suoraan ja nostin käden ylös. Ja minut ymmärrettiin ihan oikein. Eli iso, fiksua toimintaa. Jos teet pelissä virheen, niin nosta käden virheen merkiksi. Eli tunnustin matikka suhteeni opettajille. Mutta se osoittaa vaan fiksua toimintaa, että älä yritä liikaa, ellei sä tiedä, että sä onnistu.
Minäkin koitin, mutta huomasin sen, että eihän tämä onnistu. Siksi nostin käden. Eli opiskelijat siellä, koittakaa olla fiksuja. Älkää menkö aidan yli, jos se ei onnistu. Olkaa fiksuja. Nostakaa käsi ylös, jos koette, että on ongelmia, ja kirjoittakaa opettajalle. Koulumaailma on hieno asia. Pitäisi olla ylpeä siitä, myöskin tämmöisen vanhan kehäketun. 3 potkun jälkeen palasin koulun penkille. Tämä oli nyt tämmönen video, ja mitäs vielä? 4, 6, 3, 2, 1, video loppu.